Mä oon vaan sanaton. Mä oon tiiäks vaan sanaton. Kiinnostaako tubettaminen? Haluaisitko oppia uuden ajankohtaisen tavan tuottaa sisältöä verkkoon? Haluaisitko tulla paremmaksi tubettajaksi? Tubettaminen, eli itse kuvattujen videoiden julkaiseminen YouTube-videopalvelussa on yhä useamman harrastus. Vielä useampi katsoo muiden kuvaamia videoita. Siksi Suomessakin on tubettajia, jotka tienaavat sillä elantonsa. Siis tää on ihan legit mainos vittun lause! Nämä vitun suuret mainosfirmat niinku lähtee mainostamaan tällaista jotain vitun kurssia Kyamk ja Mamkissa. Olettaen, että kun ihminen sinne menee, niin vittu välittömästi pystyt saamaan elantosi tällä tyylillä. No mä voin kertoa teille ihan vitun saman tien, että se ei edes toimi minulla tällä hetkellä. Niin miten joku saatana random 13, mikä vittu ikäluokka tonne nyt menekään, pystyis millään tavalla kasvattamaan, elättämään itseänsä, että vittu mä vaan ärsyttää. Anteeksi, lähdimme tähän väärällä jalalla. Mutta teidän täytyy ymmärtää, miten vitun typerää, siis jonkun on sanottava se, siis tyyli joku vuosi sitten, mä oon sanonut sitä, että koskakohan siitä tulee joku vitun kurssi johonkin siis koska tulee sellainen tubenomi tai joku tällainen, nyt eikö se ollut ihan vitsailua, se on ollut silleen, että vittu tätä ja tota, ja sit tällaista paskaa syntyy. Se on niinku, tiiäks näille kavereille, tiiäks täällä on Lakko näkyy, tuolla on Justimus Filmsin Sami, siellä on Herba ja Marie Veronika. Se on niille ihan siistiä. Se on niille hyvä juttu. Loistavaa. Mut älkää vittu menkö sinne puhumaan mistään tämmöisistä. Suomessa on tubettajia siksi, koska usea katsoo niitä videoita. Ei? Siis Suomessa on tubettajia siksi, koska ihmiset katsoo niiden videoita. Ei, Suomessa on tubettajia, koska ihmiset laittaa videoita YouTubeen. Sana tubettaja on tällainen vitun, se on mediaseksikäs termi, mitä mainostajat käyttää. Nimenomaan sit vittu. Se on kaikki ruvennut, siitä on kaikista tullut niin saatana suoraviivasta, että mua niinku mua oksettaa. Tää oli ihan varmasti textbook hyvä idea jonkun mielestä, että hei, tehdään kurssi, minne tulee YouTubettajat juttelemaan niinku YouTubettamisesta. Mikkelin ja Kymenlaakson ammattikorkeakoulujen avoimen AMK:n Tube haltuun kurssilla maan johtavat ammattitubettajat maan johtavat, eli siis henkilöt, joilla on eniten katsojia YouTubessa, henkilöt, joilla on paljon tilaajia YouTubessa, mutta eivät välttämättä minkäänlaista taustaa tälle koulutukselle tai muulle ole virallisesti saaneet, opettavat muillekin, mistä tubettamisesta on kysymys, mikä tekee itsekuvatusta videosta niin kiinnostavan, ja niin kuin tietäis, että sitä katsellaan satoja tuhansia kertoja. No, kieltämättä kokemuksen kannalta voidaan puhua. Se on ihan totta. Sinne pystyy Lakko menemään, Herba menemään, sanomaan, että mitkä heidän mielestä on ne pääbulletin kohdat. Mut jos ne oikeasti luulee, että tää on millään tavalla niinku, siis ensinnäkin se, että niinku vapaalle luovuudelle tämmönen joku kurssi. Ei. Se on ihan ei. Se ei. Tämä ei ole hyvä asia. Jos teillä on älykkyysosamäärä päälle ruumiin lämmön, niin älkää menkö tämmöisiin asioihin, please. Näitä tulee todennäköisesti olemaan pahimmassa tapauksessa ympäri Suomea. Älkää menkö niihin.
Yksikään näistä henkilöistä ei ole mennyt niihin. Tätä varten, tällaista luovaa mediaa varten on oikeita kursseja. Siellä on oikeita ihmisiä ja ammattilaisia kertomassa näistä asioista, mitkä esimerkiksi markkinoinnissa, mitä kannattaa tehdä. Saatana, te saisitte suuremman valmiuden siitä, jos te menette teatterikouluun. Te menette näyttämään, te menette jollekin sellaiselle harrastushaaralle, missä te pystytte ulospäin suuntautumaan omana itsenänne. Ette te saa mitään valmiutta sellaisesta, että Marie Veronica, Hermalisti, Justimus Films ja Lekkö opettaa teille, että millaista se on. Koska se ei nyt, nämä on ihan hyviä tyyppejä. No itse asiassa Herbalisti, mä en ole ikinä, Marie Veronicalla mä en ole jutellut tai hirveästi edes tiedä kuka se on. Mutta Herba, Justimus Films, Sami ja Lakko on ihan vitu hyviä tyyppejä. Mä en vaan ymmärrä mitä he saa tästä irti. Jos se on kyhnyä, niin sit mä ymmärrän. Hei, more power to you guys, hyvä teille. Mut tää on niin turha. Se on ehkä se sana, mitä mä haen. Tää on turha. Kukaan ei tarvitse tällaista. Ei se... Haluan vain sanoa, että en pidä tästä. Luetaan nyt siitä eteenpäin. Tämä opintokokonaisuus on siis kaikille teille, jotka haluavat ottaa tuben haltuun. Ottakaa se tube siellä haltuun. Teistä tulee tuben haltuun ottajia. Sama opintojakso on tarjolla sekä Kyamkissa että Mamkissa. Huom, Kyamkin ja Mamkin opiskelijat ilmoittautuvat. Mutta tässäkin on se, että jos on kahdessa eri paikassa, onko se sitten jotenkin, mä en nyt tiedä missä nämä tyypit asuu. Onko se sitten, että Herba ja Lakko menee Mamkiin ja sitten Justimus Films, en mä tiedä. Mut tiedättekö, ainakin se on avoin siis hetkinen. Avoin amkki. Eli se kurssi ei maksa mitään. No hei, tiedättekö mitä? Pääsette näkemään teidän lempitubettajia. Loistavaa. Se on hyvä teille. Se on hyvä teille. Se on hyvä niille tubettajille, jotka hyötyy siitä itse. Se on aivan loistavaa itse asiassa. Mut se on väärä suunta. Se on jälleen kerran yksi askel aivan täysin väärään suuntaan Suomen ja suomalaisessa YouTubessa. Ja mä en pidä siitä. Mä itse olen tätä miettinyt hyvin paljon viime aikoina ja mulle YouTube on tällä hetkellä aika pitkälti sellainen hälläväliä juttu. Koska mä tykkään tästä enemmän. Mä tykkään siis suoranaisesti siitä, että mä pääsen striimaamaan, mä pääsen livenä kertoon teille mun mielipiteitä, mä pääsen juttelemaan teidän kanssa. Ja no, se pääasia siinä on, että mä pääsen pelaamaan pelejä. Koska YouTubessa, kun sä teet videota, sä et hirveästi pelaa välttämättä pelejä. Sä oot pelannut pelejä, mun kohdallani, jos sä oot saanut sen videomateriaalin sitä sun video varten. Mut siinä kun sä sit editoit sitä 4-8 tuntia, niin ei hirveästi tuu pelattua sinä aikana. Sen sijaan sä itse asiassa elät uudelleen niitä hetkiä, missä sä olit itse ollut. Ja se on joskus aika tylsää. Joten nyt ihan suoraan sanottuna, niin YouTube tällä hetkellä on aika ylimääräistä. En nyt halua sanoa mitään pahaa siitä, mutta tiedättekö mitä siinä on? Se on se, me tehtiin se itsellemme. Sehän siinä on. Me YouTubettajat, sinänsä mä oon hirveä tekopyhä tällä hetkellä. Me YouTubettajat ja nimenomaan kaikki katsojat, me tehtiin se itsellemme, kun siitä syntyi tällainen. Ja mä uskon, että suurinta osa ihmisiä ei esimerkiksi kiinnosta nämä asiat, jotka siellä tubessa on eri motiiveista riippuen. Mulla tällä hetkellä on pääasia, että okei, sieltä tulee vähän kyhnyä. That's about it. Koska se oikea hauskuus, se tapahtuu meillä täällä. Eiks niin? Nyt teki X määrä katsojaa siellä on kuunnellut mua alusta asti ja no, toivon mukaan edes jollain tasolla ollut, pölystä. Toivon mukaan edes jollain tasolla ollut mun kanssa samaa mieltä, että no, tää on aika turhaa.
Tässä on tää slogan kyllä, että tee mitä haluat. Tää on niinku, tee mitä haluat. Se on aika niinku, se on hyvä. Se on hyvä niinku elämänoppi, tee mitä haluat. Niin kauan kun se on Suomen lain ja minkä tahansa valtion, missä sillä hetkellä olettekaan lain säädännön sisäpuolella, niin tee mitä haluat. Go ahead. Menkää tänne kurssille. Menkää sinne oppimaan, miten Herbalisti on saanut niin paljon katsojia. Mut se mihin tää on menossa on sellainen, että niinku, mä oikeesti pelkään. Mä oon vitsaillut siitä, mutta nyt mä rupean oikeesti vittu ihan realistisesti pelkäämään sitä, että tulee olemaan joku vittun tubenomi. Joskus saatana kännipäissä niin kun eksyy johonkin Club Marilynin tanssilattiaan, niin siellä tulee joku just 18-vuotias vaaleahiuksinen mua tähän asti oleva tappi sanomaan mulle, että hän on tubenomi. Ja sit mä kuolen hieman sisällä ja oksennan. Mä pelkään sitä. Koska business on businessta, kyllä. Ja se, että näitä ihmisiä... Näitä ihmisiä huijataan tällaisen niinku ajattelukantaan, että pystyy sitten jotenkin menestymään Suomessa YouTubettajana. Se on aivan absurdia. Sehän naurettavaa. Totta kai saa olla unelmia, mutta en mä nyt sillä kannalla lähti. Siis se ensinnäkin se vittun idea siinä, että sä lähdet tekemään YouTuben videoita sen pohjalta, että sun on pakko saada tilaajia. Sä haluut rahaa, sä haluut tilaajia. Siis ei se tuu tapahtuun. Sen pitää olla se intohimo siihen. Sun täytyy niinku haluta tehdä niitä videoita siksi, koska sä teet niitä videoita. Et sä tuu saamaan sieltä rahaa. Se niinku... Et sä pysty itse asiassa ainakaan elättämään sillä määrällä rahaa. Siis... Oh my god. Älkää menkö tähän syöttiin, hyvät ihmiset. Please, älkää tehkö sitä. Mä en halua kuulla, että yksikään teistä on tubenomi ikinä, vittu. Hashtag tubenomit hautaan. Saman tien, vittu. Kertalaakista. Pff. Ei tätä. Ei tätä. Tämä ei ole oikea asia. Nyt. Ei. Siis mä oon nähnyt elämäni aikana paljon paskaa. Siis 27 vuotta, mitä mä oon kävellyt tämän maan päällä. Mä oon nähnyt aika paljon kaikkea vitun paskaa. Siis niinku, lukuisat määrät vaan niinku... silkkaa paskaa. Ja... kyllä tää niinku yksi kohokohta taas vittu on. Siis... miksi? Se on mun mielipiteeni anyway tästä asiasta. Kiitos, että jaksoitte kuunnella. Anyway! Se